Mennään huutamaan. Huutalla huudetaan sitten. Katsokaa, ettei vanhemmat tuu vielä sinne. Tarpeeksi ei menty röyhkeästi siihen kierkoon kiinni. Kaveri pääsi heti rokottaa meitä. Jätettiin kaverit sinne maalille, eikä päästy oikein itse peliin mukaan. Jätkät, meidän pitää oppia laukomaan enemmän. Jerry, kun olisi aikaisemmin laukonut, niin tilanne olisi ollut vähän eri. Vai mitä? Jätkät, pitää käydä harjoitukset, pitää treenata. Ja me tullaan jatkamaan yhtä tiukkaa treeniä, ellei jopa tiukempaakin. Pitää olla hereillä koko ajan. Hyvä. Ei siinä mitään. Tää oli vaan 2 peliä taas yhden joukossa. Huomenna pelataan taas uudestaan. Ja muistetaan nämä virheet. Ei toisteta niitä huomenna sitten, vai mitä? Joo. Niin. Pidetään hyvä tsemppi päällä koko ajan. Mutta opitaan virheistä. Joo, mä tiedän. Ei ole. Hyvä.